Suurkiitokset lahjoituksesta. Siinä on tällainen USB 3 PCIe-kortti ja sitten tässä on tällainen Buffalon ulkoinen kiintolevy. Tämmönen kiintolevy. Oikein paljon kiitoksia lahjoituksesta. Tää tarkoittaa sitä, että aletaan pikkuhiljaa keräilemään kaikki videot samaan paikkaan ja tuodaan noin vanhatkin videot sitten kokonaisuudessaan julkisuuteen. Ne mitä nyt löytyy. Pitäisi kaikki olla tallessa kyllä. Kaikki eri paikoissa. Nyt se siirretään kaikki tähän. Kiitos lahjoituksesta.